Tervetuloa kaikki. Me juhlistetaan tänään Samin 7. kirjan Itkun hiljainen suunta julkkareita samalla kun hänen bändin Väliaikainen morsian sinkkujulkkareita tuolla Spotifyssa. Sami on aikamoinen taiteilija, tosi tuottelias ja me ollaan oltu ystäviä varmaan semmoinen 2 vuotta. Sami on ihanan rauhallinen. Me käydään usein esimerkiksi metsälenkeillä, mihin mä harvemmin menen kenenkään kanssa sen takia, että usein ihmiset pölöttää liikaa ja mä itse kun tykkään nauttia siitä, hakeudun metsään just sen rauhallisuuden ansiosta, niin Sami on parasta seuraa, koska Sami myöskin on sellainen, mulle ainakin tosi rauhoittava persoona. Ja ruuat tänään meille tarjoaa ymmärtääkseni Mielikahvila. Kiitoksia Mielikahvilalle tässä vaiheessa. Tosi ihana, että ollaan saatu tällaiset niin kuin vähän ison maailman pippalot aikaiseksi. Meillä on paljon erilaisia esityksiä täällä, runoilijoita, muusikoita, kaiken näköistä. Ja pyytäkää Samilta myöskin tietysti tietoja siitä uudesta kirjasta. Niitä saattaa ehkä täällä jossain olla myöskin tarjolla. Voisin ainakin kuvitella näin, ettei Sami pidä niitä piilossa koko iltaa. Me varmaan kaikki ollaan kiinnostuneita näkemään, että millainen tämä lopullinen tuotos nyt sitten on. Samille vielä kerran onneksi olkoon. Ai niin, ja muuten yksi syy vielä, melkein unohtu sanoa, miksi just Samin kanssa kannattaa lähteä metsään. Sami tietää kaiken sienistä ja kalastuksesta. Se on ihana senkin takia mennä Samin kanssa metsään, että aina oppii uutta. Ja Samin avulla pystyy varmistamaan, ettei tule myrkkysieniä otettua mukaan. Ja se yleensä jättää aina mustikat mulle. Se on kans kiva. Pitemmittä puheitta, siis mun nimi oli Jenika Silosuo ja tosiaan halusin tällä pienellä panostuksella myöskin toivottaa Samille onnea. Ja nyt ensimmäisenä runoilijataiteilijan tänä iltana on Liino Lähde. Hän on myöskin julkaissut romaanin kautta romaaneja ja on myöskin Samin ystävä. Ovat tuttuja muun muassa Mielikahvilan kirjoittajapiiristä, jota Sami itse asiassa vetää. Että jos täällä on kirjailijan alkuja tai olette muuten vaan innostunut luovasta kirjoittamisesta, niin Samia voi siinäkin mielessä sitten, tai Liinulta pyytää lisätietoja. Tervetuloa Liino Lähde. No niin, minä tässä yksikätisenä hommailen. Tää onnistuu ihan hyvin. Joo. Eli ensinnäkin onnea Samille kirjasta ja useista kirjoista, joita on mukava iltaisin varsinkin kun uppoo siihen nojatuoliin, niin lukee. Samin kirjoihin ei ikinä kyllästy. Niistä löytyy aina uusia asioita, eli ne kestää monta lukukertaa. Aina on mistä ammentaa. Sitten mä olin erityisen onnellinen siitä, että Samin kautta mä olen päässyt myöskin musiikin maailmaan. Mä en ymmärrä siitä edelleenkään yhtään mitään, mutta mä olen aika hyvä kuuntelija. Mutta Sami tekee paljon musiikkia. Sieltä tulee tosi useasti kaikkia näitä melodioita, tämmöisiä, ja usein myös pyyntöä, että voitko katsoa, jos tekisit sanoja tähän. Mä en ole elämän kuuna päivänä
sanottanut mitään ennen kuin olen tavannut Samin. Ja nyt olen hyvin onnellinen ja onnittelen Samia sekä bändiä, kaikkia bändin jäseniä, jotka on tehnyt minun tekstistä Haikujen talosta niin hyvän kappaleen. Ja tämä oli semmoinen, mitä mä en ikinä olisi uskonut, että näin tapahtuu. Mutta tosiaan Samin myötä olen oppinut myöskin tätä sanottamista, mutta en tiedä sanotaanko yhtään sinne päinkään, mitenkä pitäisi sanottaa, mutta tyylejä on monia. Nämä, mitä mä tässä nyt luen, on itse asiassa mun luonnosmapista yksi sivu. Mä olen potenut nyt hyvin kivuliasta olkapäävaivaa ja sen myötä en pysty kirjoittamaan yhtään mitään tällä hetkellä. Joten tässä on sellainen pieni otos sieltä sen suuremmin suunnittelematta. Kun minusta tulee vanha, uinuu maailma unessa. Leppälintu laulaa ruusunpunaista kehtolaulua, soimaan simpukan sopukoihin. Ja aamut ovat kauniit, kuin kuvat italialaisissa saleissa, keskiaikaisten pimeiden öiden jälkeen. Minä olen kaunis ajan harmaudessa. Kiiltävien jalokivieni keskellä muistojeni aarteet. Päivät pyörivät ympyrää. Kuukaudet kutoutuvat toisiinsa. Vuodet tekevät minusta vahvemman, kulkijan tuntemattomalle tielle. Sen tien yltä minä luen tähdet. Kuulen kuun kuminan. Miekalla murran yön tahdon, tulta loitsevan lohikäärmeen. Valkoisissa vaatteissa kuljen aamuun. Kultaiset säteet hiuksillani. Ojennan käden leppälinnun tulla. Viljapellon laineilla leikkivät kasteiset unelmat. Tähkien helinässä, timanttipisaroiden seassa. Kasvavat täyteen varteensa unelmista todeksi. Varpaat juurtuvat peltomultaan, leviävät itään ja länteen. Käsien kehdossa keinuvat taivaan untuvaiset pilvet. Silmissä tulevaisuuden lähde rauhoittuu peilipinnaksi. Ja ne laulavat tuulen sekaan. Kutovat sanoja aamuauringon säteistä. Synnyttävät uusia unelmia. Sieltä kaukaa saapui sade. Minä seisoin paljaselojen parvekkeen betonisella lattialla ja katselin sadetta, joka ei satanut maahan asti. Se pysähtyi katolle ja valui ränneihin, mutta ei tullut koskaan alas osunut asfalttiin. Sade suli sumuksi, levitti itsensä tiiliseinään. Valkoinen huntu peitti hetken herkän kiven, kunnes painui laastin sekaan. Mietin itseäni. Elämä ei satanut maahan asti. Se jäi ränniin keikkumaan. Joskus muutun sumuksi, imeydyn ilmakehään. Sitten luen tässä pari sanoitusta. Ja toivon, että saan tästä vielä selvää tästä mun paperistani. Tämä seuraava on omistettu mun omalle tyttärelle. Hän harrastaa roolipelejä ja mun mielestä tämä sopii hänelle aika hyvin. Tähtisilmäksi kastettiin, maailman pauhuun laskettiin, piki teitä kulkemaan, kohti unelmaa läpi kuoleman. Paljain jaloin manalaan, sielu tuhkaan puhaltaa. Tähtisilmä, sun maailma valkea on, puhdas, mutta niin levoton. Kämmenillä lepää aika, mennyt ja viaton. Tähtisilmä on otsallas merkki,
musta kuu sylissä auringon. Maapallo pyörii, värit toisiinsa sekoittuu, valtameret kuivuu, hedelmätarhat aavikoituu, kaupungit sammaloituu, sateet viemäreihin katoaa. Tähtisilmä, sun maailma valkea on, puhdas, mutta niin levoton. Kämmenillä lepää aika, mennyt ja viaton. Tähtisilmä on otsallas merkki, musta kuu sylissä auringon. Aika syö viisarit, elämä kutistuu. Maailma muuttuu varjoiksi, pilvilinnat maahan sortuu. Tämä on sotasi, miekkasi toivosta vahvistuu. Tähtisilmä, sun maailmas valkea on, puhdas, mutta niin levoton. Kämmenillä lepää aika, mennyt ja viaton. Tähtisilmä on otsallas merkki, musta kuu sylissä auringon. Ja sitten tämmöinen, mikä ollaan joskus kirjoitettu tuolla kirjoittajapiirissä. Sami on tuonut sellaisia kuvia sinne aina, niin tämä on itse asiassa siitä syntynyt. Potkovan kaupungissa laatikkokerrostalojen kadulla seisovat jalkakäytävällä punaiset puupenkit. Yksi penkki on erilainen. Lamput kumartuvat sen ylle. Herra ja rouva lamppu vaihtavat kuulumiset, kuiskivat arjen asiat. Pormestarin sininen lada huokaisee pyöreäksi leikatun puun alla ja joka talon nurkalla on ledivalokuvio. Potkovan kaupungin laatikkokerrostalojen kadulla seisovat jalkakäytävällä punaiset puupenkit. Yksi penkki on erilainen. Lamput kumartuvat sen ylle. Herra ja rouva lamppu vaihtavat kuulumiset, kuiskivat arjen asiat. Pormestarin sininen lada on nähnyt joulut ja juhannukset, raekuurot ja poutasäät. Presidentit ajavat mersuissaan. Mies luottaa siniseen ladaan. Potkovan kaupungissa, laatikkokerrostalojen kadulla, seisovat jalkakäytävällä punaiset puupenkit. Yksi penkki on erilainen. Lamput kumartuvat sen ylle. Herra ja rouva lamppu vaihtavat kuulumiset, kuiskivat arjen asiat. Tiilipintaisten talojen seinillä komeilevat graffitit. Mainoskyltit lupaavat jokaiselle jotakin. Ja pitkiä aukioloaikoja. Pitkiä aukioloaikoja. Videokameran siirtää vähän ylemmäs, se ei näytä puhujan päätä ollen. Ne varjot, jotka luovat vain himmeitä kaikuja sinusta, joka joskus kauan sitten olit täynnä elämää ja riemua. Uskotko, että meidän kaikkien on oikeasti ikävä sitä aitoa sinua? Tuuli vaeltaa tyhjien rakennusten nurkilla. Omat askeleeni kaikuvat korvissani. Pelkään sitä, minkä olen itselleni luvannut kohdata. Tuska. Ajattelen sinua. Kannan kuvaasi lompakossani kuten kauan sitten. Otan sen esille. Katson ilkikurisia silmiäsi. En kykene itkemään, koska suru on paakkuna sisälläni. Sinun vuoksesi teen kuitenkin tämän matkan. Haluan kohdata. Haluan olla osallinen. Tiedän. En ole aina ollut riittävän avoin ymmärtämään. Olen potenut syvää ahdistusta.
Sinä seisot lähelläni. Hengität kuumaa hengitystä iholleni. Saat vereni kuohumaan. Tiedän, että olet vain uni. En anna rakkaudelle valtaa, koska jätin sen taakseni kauan sitten. Ja tiedän, että joudun jättämään sinut taakseni jälleen kerran. Tuo kaikki patoaa tunteeni, tukahduttaa sen pienen onnen sydämestäni. Maailma ympärilläni musertaa minut ja murskaa sydämeni. Olen tunteiden myrskyn silmässä, kahden tulen välissä. Hymyilin kuitenkin sisäänpäin, kun ajattelen sinua, kaiken murheen keskellä. Yritän karkoittaa ne kaikki surulliset nuotit soimasta korvissa. Yritän karkoittaa sinut kuten aina, koska niin minun on kuitenkin helpompi elää. Yritän silti muistaa. Sinun vuoksesi kävelen nämä askeleet. Ne askeleet, joita pelkään. Kohtaan menneisyyden, kohtaan surun. Vajoan siihen kuin suon silmään, nyt kun sinä et ole vetämässä minua kuiville. Maailman pahuus nousee omien murheiden yläpuolelle. Itken menetettyjä ja kärsineitä, heitä joiden vuoksi itken koko maailmankaikkeuden kanssa. Sinun vuoksesi tunnen sen ikävän. Olen kieltänyt sen itseltäni ja vielä joskus itken ne kyyneleet, jotka sinä olet ansainnut. Koitettaisiko katsoa vähän jotain positiivisempaa? Paris, ma vie. Sanot, että kaikelle on aikansa, meillekin ja Pariisille. Sanoit miettiväsi rakkautta ja arvostavasi minun elämänkokemustani sekä näkemyksiäni. Meidän ihomme ovat samanlaiset, vaikka sinun tarinasi on sangen erilainen. Sinun maailmasi on se, jonka olisin toivonut olevani minun maailmani. Toistemme kautta kosketamme maailmoja, joista olemme aina ennen vain unelmoineet. Sinussa virtaa se veri, joka on minun vereni. Se virtaa kuin sen läpi talven jälkeen heräävän kaupungin. Pariisi odottaa minua ja sinä elät ja hengität. Sinä elät ja hengität sen kevään tuoksua, jossa minun nimeni lukee sinun silmissäsi. Kiitos. Sieluni seurannut valoa makean veden. Jokin rikkoi tahdon. Alimmainen kiipesi pois elämästä. Sellaisesta, jossa oli paljon renkaita ja pimeää. Jokin kansi. Sellaisia ei ole paljon enää. Ne ovat menneitä aikoja. Vettä valui paljon ja se tuntui tulevan syvältä. Jokin sattui. Näki sen kaivona, eikä mitään tapahtunut. Suusta valkean kaiun, seassa palmikkojen, nuotion vaunu. Luusta saran, vuoden uniarpi. Huutoa vihaiselta kadulta. Kuulen askelten todisteet. Tyhjyys ilman, askeltakaan päin punaista. Mudokulhojen valoissa. Unohda katsoa molempien suuntien sisimpääsi. Katseita tulossa, ajatusraama perässään. Ohita muut, paitsi kissa. Unohda käyttää valkoisia viivoja elävän uskosi.
Elämä kasvaa liekassa vapautta kuullen, tyhjyyden kaukalot edessään, joka toinen vuosi laikkuisena, joka toinen vuosi täynnä pitkiä karvoja, joka kolmas vuosi seurallisena, 2 muuna vuonna omassa liassaan lihatiskille kelpaamatta. Väsynyt kantamaan tuskan lasta, kaipaavassa sylissäni, väsynyt toivomaan sille parasta, sinun ainoata rakkauttasi. Käsien rannat matalat ympärilläni, sielusi sakea ajatus halkeaa tuoksuiksi. Kuolema elää laumoissa, taivas saaliinaan. Se on taas tämä pimeä, yhä vähemmän jaksan lehdettömiä ajatuksiani. Elämän paperia enemmän, taivas kaislana apea. Koottu hetki kipua radassa, katseen alimmat lait, ajatukset varillisia ristejä, elämä Efesos, kipuraja temppelissä, kivet olkaimia metsän vanhoille äänille, sienet siunaavat menneen, sammallaika ei katoa minnekään, polku täynnä viisaita. Polku näyttää viisaalta, käpy nahistelee sen kanssa kadonneita unelmia, monta makavaa aavistusta talvessa, pilkottu hämärä tajunta, sieluni seurannut valoa, makean veden, jokin rikkoi tahdon, alimmainen kiipesi pois elämästä, sellaisesta, jossa oli paljon renkaita ja pimeää, jokin kansi. Sellaisia ei ole paljon enää. Ne ovat menneitä aikoja. Vettä valui paljon ja se tuntui tulevan syvältä. Jokin sattui, näki sen kaivona, eikä mitään tapahtunut. Ystävän muistolle. Muistot reunassa sinussa, paineet 8, menneet maata, muotoa elämän suunta, pilvien kartta, minun murheeni valitsee, Debussin ikävä, harmaiden peikkojen poskia pitkin, roviona silmien, tumma tahto. Olen 8. korva elämän pinttyneessä poskessa ja sen suu. Kuulen tarinoita huutavan marttyyrin. Olen jalatkin, jolla Jumala käski kävellä. Se ei kävellyt, se vain rallatteli hyvän maun rajoissa. En ollut ainoa korvien rivi, en ainoat jalat. Sen suut olivat rasavilleinä, levinneet hymyn läheiselle pellolle. 8 korvaa elämän. Kuulemme surullisen, joka kätkeytyy pihlajan kukka putousten, tummien pilvien kyynelten, linnun laulun alle hiljaisen ikävän. Juokse sinä kuiskaukseen sieluni maailmassa, itkemättömän voimasta kaatuneeseen, korven säikähtänyt ullakolla, harmaa ei puhunut luolista mitään. Liian sekoittuva vahti huursi irtaimen edessä, 7 hiljaisuutta, loukkaan ylitse suosta, loikkaan pahoilla teoilla. Ihminen kangasta elämässä,
värinahne, matalalla katseessaan. Mihin piirteet kaikki laittaisi enkeli, ei meistä niihin ole, edes kankaiksi. Askel lopettaa etsimisen katseita. Minä lopetan aikoja, elän laskevan elämäni taivaanrannassa, aina aamua kuvien. Hatussa arka, sielutaikuna, keväänä kengät, pehmeät. Maailman korkein, ei tiennyt hyvää. Sanat lähdön ovat jo kaukana. Laikkuja sulanut aamuhuminaan kirjainten, meressä sisareni, yksinäisyyteni, halpaa merkkiä, kiinni ajatuksissani. Olet kauniimpi auki, suojamuurien ponnari tekee sinusta rotkon. Kierrän kaukaa sen vaaran, en ota riskiä, että tipahdan. Kaunis olet, mutta auki oleva ihminen kumartaa kipuun. Se johtaa tätä matkaa paratiisiin. Puro rakkautta ylitettiin. Ja suojaavat tekijät kastuivat käyttökelvottomiksi. Pistä vain nekin kuivumaan taas. Elämäsi säästät kaikkia joutavaa, roskiin kelpaavaa. Miksi? Miksi et ole se kuka olet, vaan olet käskevä kusipäiden kuningatar. Loppuelämäsi tukanvallea hymysi. Kiehtoo itsensä kovin ajatuksiin. Hyvästietön aika jollekin. Se oli hienoa aikaa. Muistoissa hetkemme ystävinä. Halauksen haalea tee ei minnekään kadonnut. Tapaamiset harvenevat. Kohta on vain kirkas tarinoiden kuutama. Pian kirjoitan itselleni, kuka olin. Mitä olin? Käsi iäisyyksien korvessa etsii ulottuvuutta. Siellä siirtola välittäminen aiheuttaa järkytystä läheisissä. En unohda sinua, lujavaalea prinsessa. Olet osa elämääni, mutta minunkin on etsittävä heimoni. Tarkalla katseella näen sen melkein saavuttamattomissa. Pysähtyvät odottamaan. Minä olen perillä. Ilma ei ole outoa, helppo hengittää, rauhallista ja hyvä olla. Minä kutisen. Minulla on kyynel, joka itkettiin vain sinun muistollesi ja sinun takiasi. Minun kirjeeni puolittui 10 vuodessa. Siitä ei ole vaaraksi. Sinun käsittelevässä elementissäsi. Niin, se on täysin vaaraton. Odotan ajatonta vuorokautta, jolloin kierretään yhdessä päivästä toiseen. Meillä ei ole paljon muuta odottaa. Kiitos. Öi tättä hääriä, kura uhassa. Jako laskujalla kertoi miinus, plus, puls, sin. Osaat ajatel avain lukituksia ovinoon, tyttyryydyttävä seiska todistuksessa, eli A. Mulla aikaisin ahdistumaan, kuuluu kouluun murtumaan.
alistu, istu, ma, ti, ke, to, pe. Nyt myös la, su, il, sure, really. Kyllä, etsin ymmärrystä. Ot, salta, hiki pinkoa pakoon on päästettävä. Pilaillen olemista haastava oppilaantuu. Ihanan tyhjää on sinulla otsaa. Tyhmänä pidetty, tehtävä listaan laita. Kiusaliteettietoa pääsi tyhmää täynnä. Opettaakseen jäänyttä, jälkeen jään nyt. Ne ulos, välitun olle muiden mukaan. Kenen lisää, pein uin sisälle päin. Tui, jottavat sanomalla kuvattavaksi. Älymyile, ota äkkiä ottava. Älä myöhästele tunnoilta. On kivut tavaa. No, se välittömästi. Oletko sensual? En, koska en ymmärrä. Kerrostalon 10. kerroksesta 10 oppilaana hyppäisin ja vilkuttaisin tyhjää hymyä vastapäätä olevan toisen kerrostalon ikkunoista minua tuijottavien monttuaukien sisään, jotka vastaisivat vilkutukseeni ja odottaisivat loppuhuipentumaani valmiina isojen 10 ja plussaa näyttävien kotikeinotekoisten taulujensa kanssa. Paikoillanne, valmiina, nyt! Ja niin hän eli onnellisena elämänsä asfalttiin. Solahdin läpi, pilasin odotukset. Kerrostalo ja asfaltti pettyivät, vaatien rahojaan takaisin, kun eivät saaneetkaan leikkiä pihapiirissä rikosjännitysdraamaa, jota oli jo koulunkin pihalla, ihan leikillään vain. Koska varasuunnitelmissani oli ollut vielä 9 elämää jäljellä, jotka oli käännetty vain kissan kielelle, pinttyen haisemaan kiusan kusetukselle oppimateriaaleihin. Elämä on kerrosten väleissä. Autopilotti. Seuraan taas tilannetta etäämmältä, kun 4 seinän sisäinen raivo antaa minulle selkään ja oman arvon tunnettani kiskotaan siivistä rikkinäiseksi. Yritin karata. Useasti, mutta joka kerta tilaisuuden koittaessa ohjaamoni menetti saman tien yhteyden kehooni, jolloin minut saatiin kiinni ja lyötiin maahan aina entistä särkyvimpiin osiin. Useana iltana, juuri päästyäni uneen, huuto riuhtaisee minut hereille toistuvasti. Pakene tai taistele on kotiutunut häiritseväksi taustaohjelmaksi järjestelmääni. Ennen auktoriteetti puristaa lapsen ranteeseeni verisiä kynnenjälkiä otellukossa, varmistaakseen, etten karkaa. Koskaan. Nykyään korviaan pitelevät mielipiteet raatelevat tyhjän suurella sanoillaan kysyessään minulta, miksi en vain yrittänyt karata. Olen viimein oppinut uuden supervoiman, autopilotti. Näin taas sitä samaa unta, jossa lapsuuden kotini keittiön ikkunasta ulos katsoessani huomaan, kuinka matkustajalentokone on sinkoamassa taivaalta alas ja aivan liian lähelle. Rysähdys maahan helistelee ikkunoita ja piiskaa palasiaan kotipihalleni. Varovasti menen ulos, ihmettelemään matkustajalentokoneen raunioita, kuuman jälkisavun keskelle, taivaankin näyttäessä hiipivän pahaenteisesti yhä tummanpunaisempaan sävyyn. Mutta tällä kertaa uni muuttaa muotoaan oivallukseeni, että olin koko ajan tuossa kyseisessä unessani todistanut oman itseni tragediaa. Minä olen tuo uneni toivottomasti alas rysähtävä matkustajalentokone, ja aika ajoin palaan uneeni kummittelemaan itselleni yhä uudestaan tuota henkilökohtaista luuppiani. Olen pahan pahaa aavistamatta ja vastaanotolla kahvikuppineuroosiin tehdään masentimestani tupladepressoa. Triggerin hajuiset vieraskirjautuvat sisään zoomaten mentaaliasteroidien vuoronumerolla random 3, random 3, random 9, random 5. Makropsiani orkian näköisestä aivokompleksistani mikropsiaa. Se mieluiten ohimolohkoperunamuusiksi kokattuna.
ja taustamusiikin ennakoitu autotunnetus korrektisti kuin itseään toistapa välähdysnurjaumani, luupaten 2 suuremman massakappaleen rytmissä. Eli neliöduurissa nelinkontin naurankokunnassa ei naurata, kun päässä pyörii aivopuoliskojen yötaivasteltu koko tanssilattiamatto, jolla katkaisuhoidosta takaisin lentänyt aivokurkiainen haastaa minut tanssipatleen. Minä myoklonisena ääliönä nyt kähtelen ja palkatut taustasätkivät epilepstrobottimet hyvällä meiningillä, kunnes näyttö meni pimeäksi. Prosessoi informaatiota, sokeritoukkaluuppi käskee odottamaan. Mouruan tietoisuustilana vasemman virtahepokampukseni hermoraunioissa hämmennyksestä spektriselle aivosolmulleni, oikeuksieni takaisinotossa dopamiinista ja noradrenaliinista serotoniiniin sekä arvon lisämunuainen almuna. Nielin siis ison päähänpinttymän lamaantuen ainakin hetken kuluttua. Ja iatrogeenisissa muistumissa en ole selvää, kummaksi suuntanumeroksi kipuni depotissa olin ensin, hidas kapseloituma vai hajaannos. Päälyö, lyöpää erroria, http, kautta, 404 kertaa. Virhe, etsimäsi sinua ei löytynyt. Meidän temporaalipaniikki on tiimalla simuloitumassa umpeen. Kiitos tyhjäkäynnistä ja tervetuloa uudelleen. Kiitos. Luen nyt yhden runoni meidän syksyllä ilmestyvältä antologialta, jonka nimi on Sanoja naisilta. Ja mä oon myös kuvittanut yhden Samin runokirjan. Ja niitä kirjoja on myynnissä tosiaan tuolla eteisessä. Ja toistaiseksi elossa. Täällä kuultaa läpi, jos jotain puuttuu. Menen mereen, siellä palautuu. Selviytymys vietti seurannani, sukellan syvälle. Rannalla kävelen kilometrejä. Aution talon saranat särkyneet. Mitä ikinä olikaan, nyt se on paennut. Matkannut jonnekin palmujen alle. Venettä veistämään, unensa unohtanut. Kiitos. Lausun vielä semmoisen runon kuin Syksy, se on ihan tuore. Näen tarkasti nälkäisen talven, sen tyhjyyden mitta loppuu kesken. Katsotko sen harmaisiin taulukkoihin, iloa kohti käyvät mielesi. Miljoonat sotilaat, suru, häpeä, kipu ja kyyneleet. Talven valitsema ajatus ei ole suuri. Kuiskaukset lentävät hiljaa ja huoneissa. Nipistys kantaa ikävää savisessa ruukussa. Kaisoja jäljessä ajastamme. Tuuli sitoo kipeää kättään. Jokaisen sieluni unohtaman kivun pehmeydellä. Kapea eletty elämä inhoaa vanhoja vaatteita. Ja eilen illalla tuli semmonen vähän oudompi tekstin tynkä. Se meni jotenkin niin, että vuoret vierivät mutaista rinnettä pitkin eikä vaihda takkia. Kiitos.
Joo, niin.